te voisitte jatkaa tätä vielä vähän sen yhdessä tuota kuuntelijoiden kanssa. Sä tuot sinne, mä en tiedä miten meidän mikit menee. Tervetuloa. Hyvä. Saadaan tämmöinen extempore-paneeli, koska tätä ei oikeasti... Ei teidän tarvitse mennä paneeliksi. Mutta otetaan tämmöinen dialoginen ensimmäinen kierros. Eli että te kuuntelitte nyt, ei kysytä Marjatalta ja Kailta, vaan teiltä, jotka olitte yleisön puolella, niin mitä te kuulitte äsken? Saako tuon neloskoha esille? Kaikki muut kohdat hallussa jo tänä päivänä. Ja korkkina siellä näiden toteutumiselle on tämä neloskohta. Tämä on absurdi. Poliitikot hankkivat tietoa ja turvavat resurssit. Eihän ne ollut kuin edes Victor Hugoa tai Aitmaattovia tai mitään muuta. Eihän ne tunne syvältä. Niiden sisätila on luottokortti ohut. Menot ja tulot ja tämmöistä, miinus ja tämmöistä, mutta ei vihata. Ei rakasteta. Pitää rakastaa oikein rajusti, jotta pystyy vihaamaan näitä säästöbudjetteja ja muita. Ne on päämäärä. Ei nämä poliitikot kykene tarjoamaan meille sitä väylää, että me saadaan ne muut hoidettua. Se on nyt lähettävää jostakin muualta. Johtavat viranhaltijat saa kutsun puhutteluun seuraavana päivänä, kun allekirjoittavat työntekijöistä nousseen selkeän, hienon muutospaperin. Ei, kun keskusteltiin vaan yleisesti. Valehtelevat. Missä oli media? Miksei nostanut framille sitä asiaa, että uhkailla ja painostetaan? Sehän on niin kuin käänteinen virkakielto. Et saa enää töitä, jos jatkat tuolla linjalla. Paat nimies työntekijöiden selän taakse. Ja kuitenkin työntekijöiden pitäisi kyetä nojaamaan johtajiinsa siinä, että tekee noinkin vaikeaa, ja niin kuin täällä on korostettu joka toisessa puheenvuorossa, VV, se on tärkeää, se on vaativaa työtä, ja se kaikki perustuu VV, vuorovaikutukseen. Jos ei sulla ole esimiestä, johon sä voit tukeutua vaikeassa, miten sä voit mennä sinne oikein vaikeassa elävän lastensuojeluperheen kotiin olemaan reipas ja hieno, ja empaattinen ja ymmärtämään ja puhumaan sitä kieltä, mitä siellä puhutaan. Ja lopetat sen yliopistopuheen siellä ja sen monotonisen tämmöisen näin. Kiroilet ja lyöt nyrkkiä pöytään ja sanot, että saatana, tähän asiaan tulee muutos teidän kohdalla ja meidän viraston kohdalla. Hyvä. Työntekijät kantavat vastuun yksittäisistä päätöksistä. Niinhän ne kantaa nytkin, oikeushan se toteaa. Kyllä, juuri näin. Eli sä niin, selvästi... Keskittäkää voimanne tämän nelosen, joko unohdetaan kokonaan ja ruvetaan toimimaan niin kuin pitää toimia. Eli... Älä keskeytä, mä lopetan justiinsa. Kiitos, hienoja teemoja ollut. Hyvä, eli hyvä, loistavaa. Meinasin vain sanoa, että ilmeisesti olet ensimmäistä joukossa, kun lähtee muutosrintama liikkeelle. Tästä tulee kansanliike. Mahtavaa, hyvä. Mitä, Päivi? No, siis mulla pyörii tietysti kokonaan päivät mielessä, että musta tuntuu, että täällä on niin kuin valtava semmoinen ajatusten ja virikkeiden kirjo ja vaikea jotenkin yhtäkkiä vetää yhteen, mutta yksi semmoinen teema, mikä on mun mielestä elänyt eilen ja tänään, on vähän tämmöinen asiakkaasta kansalaiseksi teema, että tavallaan, että ja oikeastaan se oli varmaan joku Tarja Pösön vuoro äskettäin, jossa tavallaan hän pohti sitä, että voiko lastensuojelua ylipäätään ymmärtää samalla logiikalla palvelu. Jotenkin niin kuin toinen sellainen teema, että jos asiakkaasta kansalaiseksi, niin palveluista tämmöiseen vastavuoroiseen yhdessä ymmärtämiseen tai yhteistutkijuuteen on ehkä yksi. Ja sitten jotenkin tavallaan ehkä toi Richard Mitchellin vahva liikkeelle lähteminen semmoisesta oikeusajattelusta, niin kuin sai mut ajattelemaan sitä, että miten itsestään selvästi mä uin sellaisessa niin kuin professionaalisessa itseymmärryksessä, että minä asetun tässä systeemissä ammattilaiseksi ja sitten on ne muut ne asiakkaat. Ja että voisiko siitä jollain tavalla vähän päästää irti? Että voisiko sitä omaa toimijuutta määritellä jonkun muun kuin tällaisen professionaalisen asiantuntijuuden kautta? Että ehkä tällaisia ajatuksia mulla on nyt. Ja sitten tietysti mä joudun nyt tässä vähän miettimään, että
miten tämä eilen esitelty meidän lastensuojelun tutkimus- ja kehittämisstrategia ja tämä astetta radikaalimpi lastensuojelun muutosohjelma ikään kuin kytkeytyy toisiinsa. Mä ehkä näen tämän tämmöisenä visiona siitä, mihin meidän pitäisi olla menossa, ja ehkä se strategian teemat on niin kuin ehkä sitten semmoisia niin kuin työvälineitä matkalla sinne, tai osittain voi olla, tai miten tässä nyt tätä synteesiä rakennetaan, mutta että tällaisia ajatuksia. Ehkä me ollaan armollisia ja annetaan itsellekin aikaa, että nyt on tullut niin paljon kaikenlaista, että täytyy vähän niin kuin pysähtyä ja ristivalotella. Jotenkin mä jäin miettimään sitä, myöskin sitä niin kuin transdisciplinaarijuttua, että mitenkä sitten, mitä se oikeastaan nyt tarkoittaa, että eihän se nyt sitä voi tarkoittaa, että kaikki pitäisi olla hallussa ja kaikkien niin kuin tieteiden viisauksien kautta katsoa jotain kokonaisuutta. Tässä on tavallaan kaksi asiaa, että ensinnäkin se, että ei yksi ihminen voi milloinkaan koskaan niin kuin hallita kaikkea, ei edes sosiaalityöntekijä. Ja tavallaan ne odotukset ja määritelmätkin, mitä on annettu sosiaalityölle, niin nehän on niin kuin ihan niin kuin mahdottomia yhdelle ihmiselle, yhdelle ammattikunnalle edes. Että minä sitä olen jäänyt miettimään, kun olen aikanaan lukenut niitä, että ei ihme, jos tulee aika ahdistunut olo ja riittämätön olo, että jos ajattelisi, että pitäisi kaikkea sitä kokonaisvaltaista kaikilla tasoilla, siellä politiikassa ja täällä. Eihän se tietenkään ajateltu, että yksi ihminen sitä tekee, mutta että semmoinen niin kuin harha vähän, kun kuitenkin me jokainen tullaan niin kuin jostain asemasta, jossain näkökulmassa, ja me kuunnellaan tänä päivien aikana kaikki esitykset. Varmaan meillä on kaikilla oma tarina siitä, että mikä on ollut tärkeää ja mitä me ollaan kuultu. Ja se, että minkä kanssa me mennään kotiin ja jatkaan omia töitämme ja yhteistyötä, että jotain on jäänyt ja se on arvokasta sellaisenansa. Jotain semmoista mä nyt mietin, ja samalla mä mietin sitä, että me tultiin täältä piirityksistä näihin jännitteisiin ja että me ollaan menossa seuraaviin päiviin, mitä itsekin, että me ei nyt voida luvata, että semmoiset on, mutta me voidaan luvata, että me tehdään kaikkemme, että sellaiset on vielä seuraavanakin vuonna. Ja haastetaan vähän, että minkälaisten teemojen kanssa näiden tämän jälkeen haluaisitte tai toivoisitte, että ollaan koolla, koska kuitenkin kun opittu ainakin mistun, ja mä uskon myös, täällä aika vähän puhuttu niin kuin tunnetiedosta tai tunteiden merkityksestä, ne on niin kuin tämä mieli ja järki kuitenkin sillä tavalla yhdessä, että me se, mikä me ollaan täällä keskenämme, mikä on vaikuttanut meihin tunnetasolla, niin se varmaan on, mikä elää myös paljon. Tai sillä lailla mä uskoisin siihen, että jään miettimään, että mikä on sitten se monitieteisen, joitain ilmiöitä paremmin valottavan ja ristivalottavan päivien juttu ensi vuonna. Ja siitä toivoisi, että me saadaan eväitä myös miettiä. Tarja. Kysytäänkö me sitä nyt yleisöltä tässä? Kyllä mä ajattelin, että sitä ihan voisi kysyä ja kuunnella. Niin. Eli tämä oli suora kysymys. Mitä ideoita ajatuksia teillä on vastaaville tutkimuspäiville vuoden päästä? Siis joku tuossa, sillä aikaa kun mietitte, niin totesi, että on mahtavaa, että meillä on lastensuojelun tutkimuspäivät. Että meillä oli vain sosiaalityön tutkimuspäivät, vaan lastensuojeluun kiinnittyvät tutkimuspäivät. Siellä tulee nyt ensimmäinen ehdotus. Johanna. Joo, Johanna Hietamäki on. Mulla on nyt oikeastaan semmoinen ehdotus, että mä ehdotan sitä, mitä Elina Aaltio toi eilen esiin, että otetaan joku ilmiöalue, on se sitten liittyy se väkivaltaan tai päihteisiin, tai ja katsotaan nyt sitten, kootaan se kaikki tieto eri näkökulmista, ilmiöstä, ehkä hoitokeinoista, ja katsotaan, mitä me sen jälkeen ajatellaan. Mulla olisi tämmöinen ehdotus. Hyvä. Kiitos. Täällä on Tiinalla. Joona Antanilla oli sitten. Kiitos. Mä ajattelin, että mua kiehtoo ihan hirveästi toi noista teeseistä, esimerkiksi toi ensimmäinen elämänmukaista auttamista. Et musta olisi aika makeeta, jos meillä olisi ensi vuonna sellainen joku teema, että me voitaisiin monitieteisesti lähteä katsomaan, että miten me autetaan näitä lapsia ja näitä perheitä niin kuin elämänmukaisesti rakentaa sen niin kuin siihen
tähän haasteeseen, minkä tämä asettaa. Että tämä olisi minusta kiinnostava teema. Ja sitten samalla kun sain mikin, niin käytän hyväksi tilaisuutta ja kiitän, että mun mielestä on tosi tärkeää, että me ollaan nimenomaan tässä lastensuojelun sosiaalityön tutkimuksen päivillä. Että lastensuojelun tutkimuspäivät on semmoinen, joka voi rakentaa meille tämmöistä vähän niin kuin yhteistä muistia, kun tuli tästä, että miten me luodaan omaa muistia ja yhteisöllistä muistia, niin tässä me tuotetaan myöskin sitä tietoa, vähän tämmöistä metatietoa, että on kirjallisuuskatsauksia, mutta on myös tällaisia tilaisuuksia, missä tätä tietotihentymiä tulee, niin mun mielestä tämä on nyt sellainen, sen takia hirveän tärkeä. Hyvä. Sitten vielä yksi. Eli niin kuin lastensuojelun laatusuosituksista olin puhumassa tuossa aamulla. Siellä sanotaan, että Anna Johanna. Mun tuli mieleen, että pitäisi sosiaalityöntekijän osata tehdä ja minkälaisia aloja sen pitäisi ymmärtää, kun siellä on se vetovasto ja tälleen. Niin mä haluaisin, niin kuin, että pystyttäisiin tällaisen joukolla haastaa ja kyseenalaistaa, mitä on ammattimaisuus, mikä on se ammattilaisen luonne ja mitä se tarkoittaa sosiaalityössä. Varsinkin kun, tai no joo, se on mun pointti oikeastaan, mä olin liian väsyn jatkaa tätä. Hyvä, kiitos. Mites Marjatta ja Kai, haluatteko te sanoa vielä tähän loppuun? No ehkä se, että tällaisten päivienhän niin kuin, ehkä suurin anti on se, että jos päässä lähtee liikkeelle uusia ajatuksia. Ja että missään tapauksessa niin kuin mun mielestä ei pidä ottaa sitä, mihin Tarja viittasi, että tavallaan niin kuin uusi rasitus, että tämä ja tämäkin pitäisi tietää. Ja mä sanon nyt melkein päinvastoin, että sosiaalityöntekijöiden varmaan pitäisi uskaltaa sanoa, että ei tule mitään pöydälle lisää, ellei tapahdu jotain uudistuksia, että ei saa olla liian kiltti. Mutta että silloin, kun lähtee päässä liikkeelle jotain, niin se on musta aina hieno hetki. Ja mä oon ihan varma, että näiden kahden päivän aikana on tullut aineesta sinne. Mä voin jatkaa. Mä paljon mietin tuossa edellisen puheenvuoron aikana tämän kollektiivisen niin kuin muistin merkitystä ja yhteisöjen rakentumista. Ja mä ajattelin jotenkin, kun eri puolilla Suomea käy ja tapaa työntekijöitä, jotta kenttää, ja sitten musta se pätee tähän tutkimuskenttään myöskin jotenkin, niin kuin jotenkin me ollaan kauhean hajallaan. Siis sillä tavoin, että ihmiset on niin kuin jossain omassa jutussa ja kauhean uppoutuneita siihen ja sitten aika paljon semmoista niin kuin yksinäisyyttä ja voimattomuuden kokemusta. Ja musta siihen ei tavallaan niin kuin ole olemassa kauhean montaa muuta ratkaisua kuin jotenkin se, että sen yhteisön pitäisi niin kuin löytää itsensä. Olisi sitten niin kuin tutkimusyhteisö tai sitten niin kuin laajemmin jotenkin semmoinen lastensuojelun puolustajien yhteisö. Ja yhteisö ei musta voi löytää oikein kunnolla syvästi itteensä, jos ei ne kokoonnu yhteen niin, että ne näkee toisensa ja vaihtaa ajatuksia ja sitten siinä vuoropuhelus lähtee syntymään sitä jotain. Et jotenkin musta se semmoinen, niin kuin myös, että me voitaisiin katsoa näitä tapahtumia ja niin kuin myös siitä näkökulmasta, että nämä on niin kuin jollakin jonkinlaisen yhteisön niin kuin yhteen tulemisia ja mitä siitä lähtisi sitten seuraamaan. Koska mä ajattelen, että me ei pärjätä, jos ei me niin kuin tukeuduta toisiimme niin kuin näissä kovissa tilanteissa, missä me nyt oikeasti ollaan puolustamassa tämän yhteiskunnan, niin kuin, tai mä ainakin toivon, siis tämän yhteiskunnan oikeasti heikoimmassa asemassa olevia lapsia ja nuoria. Tuolla oli vielä. Ole hyvä. Joo, tähän työyhteisöjen toisensa löytämiseen liittyen. Täällä on puhuttu paljon moniammatillisesta yhteistyöstä ja ennaltaehkäisevyydestä. Ja työskentely kouluissahan on valitettavasti enenevässä määrin lastensuojelutyötä. Mua kiinnostaisi tähän ensi vuoteen liittyen saada tänne esimerkiksi kouluista, koulualalta, koulutuspuolelta myöskin puhuja ja asiantuntijoita myöskin. Keskustelemaan sitä, että miten koulujen ja sosiaalityön, lastensuojelutyön välillä voitaisiin paremmin tehdä yhteistyötä. Täällä oli aika toisessa päivänä, muistakin mainittiin, että täällä on aika vähän koulutuspuolen edustajia nyt paikalla. Että se voisi ehkä olla kehityskohde. Hyvä. Täällä on vielä. Saanko
No joo, siis mä jatkan tuosta. Itse asiassa mä mietin, että kun täällä tämä paneeli, niin mitä Tiina sanoit, että elämänmukaista auttamista, että aloitetaan kuuntelemaan toisiamme, kuunnellaan asiakasta. Sitten niin kuin monen alan toimijat voisi aluksi kuunnella myös toinen toisiaan, jos toi niin kuin rauhassa kätilöimään, vai mikä se nyt oli se termi, niin pysähtyminen, sen osaaminen. Että sosiaalityöntekijä voisi olla se, joka auttaa siinä pysähtymisessä, olla niin vahva toimija, että voi auttaa muita, niin kuin pysähdytään tähän kätilöimään ja miettimään, pohtimaan, ei tiedetä vielä, annetaan tälle aikaa. Että voisiko näillä päivillä, niin kuin, että ne voisi oikeasti tulla niitä muita, niin kuin, että vaikka paneeli, mä herkuttelen sellaisella ajatuksella, että olisi niin kuin psykiatria ja lastensuojelusossuja ja niin kuin miettimässä sitä, että mikä meitä niin kuin estää tai mikä meitä auttaa, mitä me yhdessä tarvitaan, että me pystyttäisiin rauhoittumaan siihen kätilöimiseen. Hyvä. Tässähän on aika hyvää evästä seuraavien päivien suunnitteluun. Mä luulen, että me ollaan käytetty meidän kaikki aika. Minä kiitän. Kiitän. Ja teillä on...